Tervehdys. Ja näin. Pitkästä aikaa videon pariin. Ollaan niinku duunin jälkeen hypätty Satulaan ja tätä Pyhäjärveä tässä on kiertämässä. Niin. Muutaman kilometrin tässä vaan ehtinyt ajella. Tosta keskustan sivusta tuli ja kirkohutin ja sitten painelin tohon Pyhäjärven rantaan ja ajoin se rantareitin siitä. Mutta tämän videon tarkoitus olisi vähän jorista teille tulevista suunnitelmista ja vähän saada kilometrejä alle. Mulla oli tarkoitus tehdä 50 kilometrin lenkki 50 ikävuoden kunniaksi, synttärilenkki, mutta pahus soikoon, minäkin jonkun influenssa-koronahässäkän tossa itselleni sain ja olin pitkän tovin pois Satulasta 19 päivää ilman fillaria. Ja no, Dudehan otti ja suuttu kans siitä, että se oikein itkua väänsi oikein urakalla, kun sairastelujen jälkeen hyppäsin taas Satulaan. Jarruttiin kun niin vietävästi, että ihan kuin olisi pientä jätän sanomatta mitä. Mutta onneksi siihen löytyi konsti. Jos sua kiinnostaa, miten saa niinku jarrut hiljennettyä, niin tässä kortti siihen videoon, linkki. Tai löydät videon kuvauksestakin sen sitten, jos kiinnostelee. Joten pidetään semmosena varovaisena tavoitteena tälle illalle 50 kilometriä. Mutta siksi korostan sanaa varovainen tavoite, koska mulla on jonkun verran rojua nyt pyörän päällä, että tässä ei olla ihan pelkällä niinku lenkillä. Vähän uudenlainen setup tässä Duden niskassa tällä kertaa, koska mennään vähän retkimeiningillä tää ilta. Eli kello raksuttaa varmaan nyt jotain 4:30. Ja mitä mainioin ilma. Vähän kuuma. Piti jo kypäräaltakin ottaa pipo pois. Kevät tekee tuloaan vauhdilla. Niin oli pakko nyt Satulaan hypätä duunipäivän päätteeksi ja nauttia tästä auringosta. Mutta tosissaan hienosti polveilee juttu taas. Eli puolittain vähän niinku retkimeiningillä. Eli mulla on eväät mukana, orrisukeittimet ja polttopuut tossa etutartsilla ja polttopuut tosissaan tuossa etutartsilla ja evästä laukut täynnä. niin pärjätään, koska jonkinlainen kevyt päivällinen sitten kiskastaa jossain mutkassa, kun alkaa suolen mutkaa sen verran kourimaan, että on pakko ruokaa saada, niin sitten tehdään sapuskat siihen väliin. Ja niin kuin totesin, niin tämän retken ajatus on vähän siinä, että mä kerron teille, mitä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Ja tuossa aamulenkillä heitin vähän porkkanaa teille, että kysykää mitä vaan, niin fillaripäiväkirjamies vastaa, niin sieltä muutama kyssäri tuli, niin vastaillaan sitten niihinkin kysymyksiin. Joten tervetuloa nyt tämmöisen videon pariin. Katsotaan nyt mitä ihmettä tästäkin nyt taas tulee eteenpäin. Noin, se olisi sitten ensimmäinen 10 taputelta. Ja kyllä tuntuu mukavalta. Tosissaan parikymmentä päivää kun tuossa sairastelin, niin
on ollut pikkasen muuten tahmeeta tää liikkumaan lähteminen. On pitänyt tosi varovaisesti ottaa. Tosi varovaisesti pitänyt ottaa, ettei ole tarvinnut yhtään lähteä niinku keulimaan. Tähän mennessä on niinku fillarilenkit ollut tossa duunimatkoja muutaman kerran viikossa pyhistä ympäri ja vähän käynyt uimista kokeilemassa ja kävely on paljon. Oltiin tossa yksi kansallispuisto taas ottamassa haltuun rouvan kanssa ja käytiin Sipoonkorvessa taulustelemassa 18 kilometriä about. Ja vieläkin on pohkeet ihan jökissä siitä, että vähän on tuon palautumisen kanssa niinku haasteita. Ja siksikin niin ei ole tarkoitus nyt lähteä kauheasti keulimaan, vaikka pitkä lenkki tulee. Sehän siitä jäi äsken höpöttelemättä siitä, että tavoite olisi se 50 kilsaa. Niin. Saa nähdä kuin sen kanssa käy tuon kunnon puolesta. Ja sittenhän meiltä loppuu toi auringonpaiste kumminkin aika nopeasti. Et jaksaako täällä pimeillä teillä sitten ajella? No, minut tuntien, jos itseni tunne, niin jaksaa. Että ei se pimeys nyt ole ennenkään ollut esteenä. Mutta joo, haasteita jaksamisen kanssa. Siitä vois jutella sana jos toisenkin. Viime semmosesta niinku retkivideosta on ihan todella kauan aikaa. Se oli se Itä-Lapin gravel-retki, Korvatunturi ja Posio, mitä käytiin Villen kanssa tahkoamassa siellä. Ja sen jälkeen vähän, kun sain ne videot tehtyä, niin vähän niin kuin into lopahti ja jaksaminen lopahti. Niin silloin ei kannata tehdä. Koska väsyneenä ja miten sitä sanoisi, voimattomana, niin ei siitä tekemisestä nauti. Ja se heijastus todella nopeasti myös sinne teihin katsojiin, niin ei ole mitään järkeä siinä. Mutta tääkin syksy oli niin hiivatin synkkä sinne joulukuuhun asti. Oli pimeätä ja märkää, niin se meinasi kyllä omasta mielestä ottaa niskalenki. Sitä ei jotenkaan niinku, vaikka näin 50-vuotiaana saa onnitella. Oli synttärit tuossa helmikuussa. Niin vaikka sitä on niinku kilometrejä takana, niin ei tätä elämää oikeastaan opi kuin elämällä. Et ei sitä niinku muiden puheista viisastu, vaan kyllä ne pitää jotenkin itse kantapään kautta kokea vieläkin. Eli kuormittavuus. Tuli tehtyä aivan liikaa. Ei tullut kuunneltua itteensä. Satarautaa tulessa, duunissa ja vapaa-ajalla ja perheen kanssa ja siihen sportit päälle. Urheiluhan on ollut aina semmoinen niin kuin henkireikä itselle. Vähän niin kuin pakopaikka myös niin kuin ulkoilu- ja retkeilyn ohella. Niin tuli keskityttyä siihen. Eikä osannut ajatella, että mennäs pois jäältä. Vaikka on nastat, niin ne on liukasta. Jäältä sen takia, että kuulette ehkä vähän paremmin. Noi nastat ropis. Niin. Ne kaikki kuorma pitää laskea yhteen. Ja sitä vapaa-aikaa ja lepopäiviä pitäisi jättää niinku enemmän. Elikkä sä oot 8 tuntia päivässä duunissa. Sä poljet siihen päälle 1–4 ja sit sä meet niinku himaa, kello voi olla 6–7, niin sä ehkä vielä avaat läppäriä ja alat tekee jotain edittiä.
niin sit sä huomaat, että kello on 8. Niin sä oot 12 tuntia päivässä kuormittanut ittees. Sit sä oot sen 1,5 tuntia rentoudut TVtä katsoen. Niin se ei aina riitä. No tää oli nyt kärjistetty esimerkki. Mutta kantapään kautta siis se, että tuli opittua, että pitää osata tästä eteenpäin kuunnella itteensä taas astetta paremmin. Kuunnella niitä ensimmäisiä oireita siitä väsymyksestä. Ja elää sen mukaan. Ottaa rennommin. Niin nämä kaikki on johtanut niinku siihen, että on pitänyt todella paljon taukoa. On opetellut sanomaan ei todella moneen juttuun, koska ei ole huvittanut, eikä ole jaksanut ja antanut itselleen luvan olla huvittamatta ja jaksamatta. Mutta nytten kevät, aurinko paistaa, lämmin tulee, linnut laulaa, ensimmäiset joutsenet nähty, ensimmäinen töyhtöhyppä nähty, kesä tulee, Islanti tulee, niin tässä alkaa voimavarat ehtymään. Tässä alkaa voimavarat taas olemaan niin kuin siinä pisteessä, että jaksaa tehdä. Eli tosi mielestään lähdin tälle lenkille ja höpöttelemään teille mun kuulumista. Tässä tuli semmonen aika reipas saarna ton asian tiimoilta. Niin jatketaan taas maisemien kattelua välillä ja jatketaan höpöttelyä tuonne. Onneksi ei tullut vaihdettua nastarenkaita pois. Täällä on vähän niinku luistinrata. Saa kieli keskellä suuta ajella. Ei jos mitään asiaa tänne niinku ilman nastoa. Joo, 15 kilsaa mittarissa. Ja sit päästään vähän kapeammalle uralle. Jotain tossa oli mielessä. Mitä piti sanoa? Äkkinen unohti. Ui! Se olikin. Venaa pohja pettää. Noista syvistä lätäköistä. Oi. Ei mitään kärryä. Mitä piti sanoa? Se piti lisätä tuohon jaksamishommaan. Et muistakaa pitää yhteyttä teidän kavereihin, tuttaviin, sukulaisiin. Älkää unohtako niitä. Itellä on tullut vähän laiminlyötyä ystävyyssuhteita. Toki tässä niinku voi syyttää ja ihmetellä kaikkea ruuhkavuosia ja kaikkea tupettamista ja harrastuksia ja en mä tiedä missä se loppupeleissä se syy on. Voihan se olla, että ystävyyshommatkin pitää vähän aikaa olla tauolla, että taas niinku maistuu. Mutta se on mulla kumminkin tämän vuoden tavoite, että mä lähden kattoo mun kavereita. En oo Lahden aikuisiakaan ystäviä nähnyt herra ties milloin viimeksi. Niin lähdin vähän korjaamaan tilannetta siltä osin. Tässä on niinku monesta suunnasta kuulunut sitä, että miesten suusta niinku tarinoita yksinäisyydestä. Ja, niin. Sille vaan pitää tehdä jotain. Niin tässä itsekin on kärsinyt yksinäisyydestä ja voivotellut sitä, että ei oo niin kavereita.
Mutta onhan niitä, ne on vaan tullut unohdettua. No niin, mutta hei, päästiin ralliuralle. Karkkilassa on semmonen rallikuski kuin Juha Saloja. Varmaan joku teistä on saattanut ollakin hänen ralliauton kyydissä. Hän pitää tällä tiellä semmosia yksityisjuttuja yrityksille. Niin pääsee vähän istahtaa ralliauton kyytiin. Pyörittää sitten nämä mutkat läpi. Itsekin on firman puitteissa, Saporan puitteissa ollut siinä pelkääjän kuskin paikalla. Aikamoista menoa. Aikamoista menoa näillä. Katsotaan nyt. Nyt näyttää ainakin olevan tosi tasaisessa kunnossa ja hyvin lanattu, niin tässä rengas pyörii hyvin. Joten jatketaan Juha rallireittiä eteenpäin ja palataan sitten taas asiaan, kun on jotain sanottavaa. Ettepä. Se jää oli paljon parempi. Tänne ei olisi mitään asiaa kapeampi renkasella pyörällä. Hyvä, että tää pysyy tossa pinnalla. Joten kyllä tässäkin selkä kastuu tässä hommassa. Kohta napsahtaa 20 mittariin. Aurinko alkaa pikkuhiljaa painumaan mailleen. Tässä on samalla tällä retkellä vähän testataan ensimmäistä kertaa näitä mun uusia kameroita. Heivasin Insta360 ja tilalle napsahti DJI:n Osmo Action 6 ja toi 360 asteen kamera. Muutama syy, mikä johtui siihen vaihtoon, oli se, että yksi ihan äärimmäisen hyvä juttu on, että näihin käy samat akut. Ja kun mä otin molemmista tommoset Action-kompot, niin niistä tuli niinku 3 akkua. Mulla on yhteensä 6 akkua ja latauskotevat molempiin. Niin ei pitäisi ihan heti loppua toi poveri. Ja toki kuvausominaisuudet on sitten taas vertaansa vailla. Että nyt on tähän asti kuvattu tällä 360 asteen kameralla kaikki. Niin tässä testataan nyt sen hämärä kuvausmahdollisuudet samalla. Että milloin siitä niin loppuu potku. Tarkastelen vähän sit noita klippejä, että sit kun alkaa mennä ihan puuroksi, niin sit vaihdetaan kameraa. Ja nyt loppu pitorenkaasta. Sohjoks meni. Niin päästiinpäs sitten kävelemään. Niin mä arvasin, kun tänne päin lähtee pyöräilemään täällä niinku huonossa kunnossa on nämä tiet, mutta kyllä mä kumminkin luulin, että nämä ajamaan pääsee. Ai. Ops. Katsotaas nyt sitten, että kuinka kauan tällä yrityksellä päästä. Kuinka kauaksi. Aika puuroa on. Mutta joo. Mistä kans halusin teille puhua, niin on toi tuleva Islanti. Tuleva Islanti-seikkailu. Siis niille, ketkä ei vielä tiedä, niin
Mä oon lähdössä heti tuossa juhannuksen jälkeen 5 viikkoa Islantiin juhlimaan niinku 60-vuotiaita. Itse täytin 50 ja fillaripäiväkirja 10 vuotta. Niin on juhlan aihetta. Mä pitkään puntaroin, että miten sitä niinku juhlistas. Ja Islanti on mulla ollut vuosia niinku semmonen haave, vaikka mä en oikein tiennyt siitä maasta yhtään mitään. Niin siihen mä päädyin. Toinen vaihtoehto olisi ollut se, että mä olisin lähtenyt polkeen Hangosta Nuorgamiin, mikä ei olisi ollut huono vaihtoehto. Olisi melkein ollut jotenkin jostain syystä parempikin vaihtoehto, mutta päädyin tuohon Islantiin, koska jos mä en sinne nyt olisi lähtenyt, niin mä en olisi ehkä lähtenyt sinne koskaan. Niin. Siihen on myös mennyt itsellä tosi paljon aikaa suunnitteluun ja fiilistelyyn ja tiedon etsimiseen ja kaikkeen. Onkohan mulla nyt sitten 6. tai 7. versio reittistä tuossa työpöydällä ja se on nyt muodostumassa niin kuin viimeiseksi. Ja mä sain vielä islantilaisen yhteistyökumppanin Hjorthop sieltä länsivuonoilta. Tämmönen pyöräilymatkalla yrittäjä lähti vähän jeesaamaan mua retkeni kanssa. Ja se onkin ollut niinku, ja tulee olemaan kulla-arvoinen apu. Eli saan vähän reittivinkkejä. Vinkkejä siinä, että missä kannattaa polkea, missä ei kannata polkea. Leiriytymisestä, vesihuollosta, ruuasta. Ja ennen kaikkea se, että mä saan sinne niin ton pillarilaatikon. Ja kaikki ylimääräiset kamat, jos niitä on, niin sinne niiden varastoille. Ja sit mulla on semmonen backuppi. On tää vaan hidasta polkemista nyt. Eli no aloitetaan vähän ehkä siitä päin purkaan juttua, että tällä hetkellä reittisuunnitelmassa on vajaa 2500 kilometriä. Ja ihmetystä on kovin itselle aiheuttanut ton eri karttasovellusten reittipiirto-ohjelmien korkeuskäyrät. Alkoi jo hieman pelottaa siis vieläkin, kun en tiedä mikä on oikein. Garmin Connectilla on tehnyt siis viimeisimmän reittisuunnittelun, niin se näyttää liki 27 000 nousumetriä. Ja vertailun vuoksi vähän muistelin siinä menneitä Hanko Nuorgam-retkeä, niin vajaa 7 tonnia, eli 20 000 nousumetriä enemmän. Mä toivon, että se ei ihan pidä kutinsa, koska sitten otin ton Outdoor Activen appin käyttöön pitkästä aikaa 2 syystä. Siellä saa helpommin muokattua sitä reittiä. Toi Garmin Connect on vähän kökkö. Ja sit muodostui Garmin Connectissa ihan valtavan kokoinen tiedosto. Ei niinku jaksanut kone pyörittää sitä tekemistä. Ja sit mä menin pilkkomaan sitä sinne Outdoor Activeen ja tein siitä niinku 4 osaa joon sen reitin, niin se työskentely sen reitin parissa alkoi olemaan vähän sujuvampaa sitä kautta. Ja siellä ne korkeusmetrit, nousumetrit on 17 000. Joten kertokaapas te viisaammat, kenen luotan. Pitäisi tässä lähteä niin kuin vielä kevään kohdalla Everestia tekemään ja niitä nousumetrejä hakemaan. No, varmaan tulee niitä ylämäkiä, tarvii vähän polkea. Päädyin ympyrän reittiin Reykjavikista lähen ja sinne palaan. Ja se jäi siinä vähän vaiheeseen kertomaan, että miksi tämä Hjorthop-yhteistyö on loistava juttu, on se, että kun haluan mennä rennosti, letkeästi, nauttia ilman kiirettä,
mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon. Niin jos mulla ei riitäkään aikaa, niin mä en pidä varsinaisesti tavoitteena sitä, että mä pääsisin sen koko ton piirtämäni lenkin maaliin asti. Et jos mä en pääse, niin mut tullaan hakemaan sit sieltä reitin varrelta pois. Tai sitten neuvotaan joku muu tapa, koska ilmeisesti siellä aika hyvin kulkee bussejakin tuolla pääreiteillä. Mutta eihän tässä ole itsellä muuta vertauskohtaa kuin toi Hanko-Nuorgam-retki 2200 kilometriä 3 viikkoa. Ja se meni silloin helposti. Niin nyt mulla on 2 viikkoa enemmän aikaa. No, se jää nähtäväksi. Mutta niin kuin sanoin, niin mä haluan mennä sen tosi rennosti ja menen sen rennosti. Ei se oikein pysty niinku kauheasti valmistautumaan sinne nousumetreihin ja tekemiseen. Et se otetaan mitä vastaan tulee ja niillä voimavaroilla mitä silloin on. Et en lähde sinne niinku itteeni tappamaan ja rääkkäämään, vaan haluan niinku mennä nauttimaan niistä kilometreistä. Ja minkä näköistä siellä on. Siitä tulee kyllä eeppisin retki. Tässä on kyllä sen verran tullut YouTubeen kulutettua asian tiimoilta ja videoita katsottua ja niitä riittää paljon. Mutta mikä sieltä puuttuu, mitä en löytänyt, että kukaan olisi tehnyt tämmöistä niinku vastaavaa pitkää 5 viikon rykäsyä. Mutta nyt yhdistetään sitten kaikki. Kun kerran mennään, niin mennään kunnolla. Ja ton retken suunnittelun tulee menemään vielä todella paljon aikaa. Munhan piti jo loppusyksystä tehdä semmonen koeretki, mutta edellä mainituista syistä jäi tekemättä. Niin se on nyt sitten kevään ensimmäinen retki, kunhan nämä tiet tästä sulaa ja vähän kovettuu. Lähden sitten Grizzlyllä retken päälle. Et pitää vähän tässä alkaa pikkuhiljaa koepakkailuja tekemään ja miettimään, että mitä siellä oikeasti tarvii ja mitä ei. Ja mitä pyörän päälle mahtuu. Koska niin paljon ei mahu kuin tudenniskaa, niin tulee jännittävää. Tulee tosi jännittävää, että miten mä saan kaiken tarpeellisen mukaan. Jalka toimii täällä yllättävän hyvin. Niin kuin yllättävän hyvin oikeesti. Niin kuin helpon tuntusta meno on tällä hetkellä, vaikka tuossa on ollut vähän takkusiakin pätkiä, että on joutunut vähän painetta tuonne pedaaliin antaa. Niin. Ja kieli keskellä suuta saa ajaa. Joo. Niin. Tosi hyvin toimii jalka. On siitä äärimmäisen onnellinen. Joten jatketaanhan reittiä eteenpäin ja jatketaan taas höpöttelyä sit kun on jotain sanottavaa. Ettepä.
aurinko on laskenut, niin heti viilenee ilma. Niin heitetään pipo takaisin päähän ja rukkaset käteen. Ja sen jälkeen aletaan pitää silmiä auki paremmin ja etsimään eväspaikkaa. Alkaa nälkä sen verran kourasemaan tossa. Onhan tässä 26 kilsaa kohta ajettu. Niin. Etitään joku mukava kuivahko evästyspaikka ja syödään välillä. Tulistellaan välillä. Mulla on yksi tossa spotti mielessä ja siihen ei kyllä pitkä matka oo. Toivotaan, että siihen olisi sen verran aurinko paistanut, että sais persauksensa vähän kuivempaan paikkaan laitettu. Sai hanskan laitettua käteen. Joo, tossa vähän matkan päässä on niin Kuusalan työväentaloja. Ajattelin, että jos sen pihapiiristä löytyisi joku sopiva spotti, niin mä käyn vilkaisemassa sen. Tässä niinku ensi hätää. Ja jos ei se ole niin mieleinen, niin sit lähdetään jonnekin muualle. Joo, kyllä heti huomasi, kun toi aurinko tosta maileen tipahti, niin ilma viileni. Ei viitti, ei jaksa alkaa tässä kohti lisää kerrosta heittää päälle, vaan odottelen sitä leiripaikkaa. Niin mulla on tossa takana pikkulaukussa niin untsikka ja yksi kerros tänne tuulitakin alle laitettavaksi. Niin, odottelen leiripaikkaa niittenkin suhteen kuin kuuta nousevaa. Joo, toivottavasti kohta tulee ettepä. Otinkin heti toisen suunnitelman, kun oikeesti tämmönen metsäautotie pahanen tänne pois tuolta uralta. En ole ennen käynyt katsoa, että mitä täällä on. Jäädään tähän. Wow. Me jäädään tähän. Siinä on meille sopiva istumapaikka. Sit saa risukeittimen tuohon. Loistavaa. Leiriydytään siis. No niin, löytyihän se leiripaikka ja saatiin tulet tehtyä. Joo,
Mä tein eilen jo valmiiksi itselleni lämpärin. Vähän ahnehdin kyllä. Laitoin ensiksi 3 leipää. Mä ajattelin, että kyllä tää mahtuu tohon mun pieneen halsteriin. Eihän se sit mahtunut. Kokeilin siis kotona. Jouduin ottaa siitä 1 leivän pois. Mut tää tuplaleipä tähän menee tosi nätistää. Niin. Mä alan tätä tässä lämmittelemään aikani kuluksi. Mutta voitaisiin me tässä niinku rupatella sitten vaikka ne kyssärit läpi. Pitää lunttaa. Mitä te multa lähditte utelemaan? Mitä tavoitteita sulla on Islannin matkalle? No ne tuli tossa varmaan höpistyä aika tehokkaasti. Eli tavoite on mennä rennosti, nauttia, ihmetellä. Koska once in the lifetime juttu on kyseessä ja uskomattomia maisemia pääsee katsomaan. Semmoinen mikä tavoite. No joo. Poiketaan ehkä vähän aiheesta, mutta se mikä siinä ehkä vähän nyt mietityttääkin, kun on nyt tutustunut enemmän Islantiin, niin siitäkin on tullut aika turistipainotteinen paikka kesäsi. Niin tavoite olisi jotenkin kumminkin päästä semmoisiin aikoihin niihin nähtävyyksiin, että siellä ei olisi kauheasti muita. Että saisi niin kuin nauttia yksin niistä jutuista. En tiedä, se voi olla niin kuin mahdotonkin tehtävä. Mutta se jää nähtäväksi. Mutta tavoite on, niin että niin näillä mun retkillä ylipäätään, että saa olla itsensä kanssa. Ja tavoite voisi myös olla se, että pääsisi vähän juttusille paikallisen väestön kanssa. Niin voisi vähän vaikka jutella tuosta turismista siellä Islannissa. Mitä hyvää ja mitä huonoa se on tuonut tullessa. Istunkohan mä tässä Petletillä kunnolla. Istun mä. Mennään vaan hohkaa heti läpi. Ja sen jälkeen mennäänkin Jussin kyssäreihin. Nämä oli hauskoja. Onko reitti jo selvä? No ei oo, niin kuin tuli varmaan tuosta puheesta selväksi. Sen verran siihen siis vielä tulee muutoksia, että toi paikallisopas, mikä mulla siellä nyt on, toi yhteistyökumppani, niin se katsoo ne mun suunnitelmat läpi ja korjaa ne. Että ottaa sieltä semmoiset paikat pois, missä ei saa ajaa. Eli siellä on semmoisia tunneleita, mihin ei saa esimerkiksi pyörillä mennä ollenkaan. Ja sitten on semmoisia reittejä siinä on ollut, mitä ei ole olemassakaan, mitä toi Karmin on sinne heittänyt. Niin se vähän siivoo niitä. Ja sitten toki antaa vinkkejä siitä, että mihin kannattaisi mennä. Leiripaikoista ja luontonähtävyyksistä. Vähän on niin kuin piilotetut helmet ehkä. Joo. En pysy pelkästään sillä ympyräreitillä. Se ykköstie on se ympyräreitti ja se on se kaikista vilkkain. Yritän mahdollisimman paljon olla pois siltä. Toki sillä on mukava välillä ajaa, pääsee helposti etenemään, mutta menen myös sisämaahan paljon. Miten varaudut tuuleen ja siihen, että metsään ei pääse säältä pakoon? Mikä Islannissa on itselle niin kuin loistava juttu on se, että siellä ei ole niin kuin hellettä. Et lämpötilat on tosi maltillisia, alla 20 niin kuin varmasti tulee pysymään. Ja se helle on itselle ollut aina se niin kuin pysäyttävin juttu. Ja nyt kun ei ole sitä hellettä, niin ei tarvitse niin kuin sitä hellettä mennä varjoon piiloon. Mutta sitten toi tuuli. Tuuli onkin sitten toinen juttu. Tuuli onkin sitten toinen juttu, koska siellä saattaa puhaltaa välillä ja lujaa. Vähän niin kuin tulla semmoisia niin kuin hiekkamyrskyn tyyppisiä ratkaisuja siihen. Ja se tuuli voi olla käsittääkseni niin luja, että se niin kuin pysäyttää. Ja semmoisessa tuulessahan mä en ole ikinä ajanut. Joten siihen pystyy vaan valmistautumaan sillä tavalla, että mielikuvituksen avulla. Eli sit kun tuulee, niin sit vaan mennään hitaammin. Miten mä valmistaudun siihen tuuleen on se, että mä otan jonkin sortin hengityssuojaimen, onko se puffi tai joku, minkä läpi on helppo hengittää, että pystyy peittämään niin kuin nenän ja suun. Sitten mä otan korvatulpat.
mukaan, että varmaan tarvii huppua laittaa päähän, että sitten se huppu ei niinku rätise ja se tuuli voi olla tosi niinku semmoinen inhottava sit korviinkin, niin mä otan korvatulpat mukaan sitä varten, niin se sitten helpottaa sitä, koska sitä semmoista kankaan lotkotusta korvakäytää vasten, kun kestää 10 tuntia, niin se voi alkaa ärsyttää jossain vaiheessa. Ja miten Snickersit? Otatko oman varaston mukaan vai luotatko siihen, että sieltä saa? No todellakin otan omat varastot mukaan, mutta luotan myös, että eiköhän sieltä nyt suklaata saa. Toivottavasti myös Snickersia. Ari kyselee, tuleeko tulevaan kauteen minkä verran Duden kanssa retkiä? Minkälainen laukku ja tarvikesetti ei safkat Islantiin lastataan matkaa vai onko lopullinen vielä suunnitteilla? Duden kanssa ei tule retkiä. Ehkä syksyllä ja ensi talvena sitten, mutta tämä kevät menee kyllä niin kuin tähän Islannin retkeen valmistautuessa tosi tiukasti. Ja siinä varmaan niin kuin sit kysymys siihen toiseenkin, että sen takia niitä koeretkiä tulee sillä ja koelenkkejä tehtyä, koska pitää harjoitella pakkaamaan. Mä en ole kertaakaan pakannut vielä niitä kamoja uusiin laukkuihin, mutta sen verran mä oon pyörää niin kun jo varustellut, että mä oon saanut eteen myös tarakan, tupuksen, lowriderin, olikohan se joku semmonen, niin sen sain tuohon uuteen Grizzlyin köytettyä kiinni. Eli mä saan eteen ja taakse tarakkalaukut, ne pienet, 25 litraa. Ja sitten niille tarakkojen päälle tulee teltta. Ja toisille sitten tulee niin kuin makupussi ja makualusta ja ne kaikki setit. Ja runkolaukkuun tulee sitten jotain. Ja reppu tulee selkään. Ihan sen takia, että sit kun mennään sinne sisämaahan, niin sitten pitää ihan eri tavalla varustautua sen veden kanssa, niin sitten mahtuu se 3 litraa reppuun juomarakkoon. Et on siinä vähän niin kuin pohdittavaa, vaikka itsellä on monta retkeä takana, niin tämä on vähän uudenlainen juttu. Jännittää. Matti kyselee, millainen pyörä, läski tai muu sellainen sinun mielestäsi tai sinun kokemuksella olisi kätevä retkipyöräilyyn pitkälle retkille? Mikä on pitkä retki? No, Mä harkitsin Islantiin lähtiessä, että mä olisin lähtenyt Dudella, mutta 5 viikkoa on kumminkin tosi lyhyt aika polkea niin pitkä määrä kilometrejä, niin tommonen gravelpyörä nopeuttaa sitä tekemistä. Läskipyörä on niin kuin hidas. Et jos sulla on aikaa, niin voitan sillä tehdä niin kuin kuinka pitkän retken tahansa. Ja mulla ei ole läskipyöristä kokemusta muuta kuin tuosta Dudesta. Mutta siihen mä saan kaiken tarvittavan kiinni. Tosi monenlaisia läskipyöriä on ja niihin on valmiiksi saatavilla tarakoita ja niinku semmosia niinku käteviä, helppoja ratkaisuja. Tähän mä oon joutunut niinku vähän itse sit askarteleen kaiken kiinni, mutta toimii. Mulle pyörä ja Dude on niin kuin, jos mun yksi pyörä pitäisi valita, niin se olisi varmaan Dude. Ja miksi mä Dudella on niin paljon retkeily on se, että, tai miksi mä oon polkenut Dudella niin paljon, niin se on niin monipuolinen. Eli mä teen sillä ne duunimatkat, niin kuin koko talven on ajanut ja tämmöiset lenkit, niin mä tykkään ajaa. Se on tosi lepposa ja mukava pyörä ajella. Mutta sitten kun mä lähden retkille, niin mä saan sen varustettua sitten niillä retkikamoilla, tarakoilla ja laukuilla ja muulla sellaisella, niin se toimii siinäkin ihan loistavasti. Monipuolinen pyörä, monenlaiseen ajoon. Kysyit myös niin kuin sähköpyörästä, että mitä mä niistä on mieltä. Itsellänikin on sähköpyörä ja olen tehnyt silläkin retken, mutta mulle niin kuin, mä haluan olla mahdollisimman niin kuin riippumaton niin kuin kaikesta, kun mä lähden retkelle. Niin sähköpyörässä on vaan niin kuin se ongelma, että se akku vaan loppuu jossain kohti.
yhden yön semmoiset retket silläkin onnistuu helposti, että jos ei mene niin kuin kovin kauaksi. Mutta sitten jos sä haluat niin kuin tehdä viikon retken, niin se pitää tosi hyvin suunnitella, että sä saat välillä käytyä jossain sitten lataamassa sitä. Ja sitä mä en omilta retkiltäni halua. Mutta jos sä oot valmis semmoiseen, niin go for it. Viimeiseksi jäi sitten Tonin kyssäri, että mikä on revontulien palaamislämpötila? En suoraan osannut tuohon niinku vastausta tietää, niin piti vähän spektrumia käydä lukemassa. Ei ole olemassa palaamislämpötilaa revontulille. Ne eivät pala kemiallisesti. Revontulet ovat ilmakehän atomien ja molekyylien sähköinen emissio, joka syntyy varautuneiden hiukkasten, pääasiassa elektronien törmäyksistä ja virittäessä atomeja. Revontulia tekevät elektronit usein ovat muutamasta satoihin elektrovoltteihin. Niiden energialämpötila voi siis olla kymmeniä tuhansia miljoonia kelvineitä, mikä tarkoittaa, että ne kantavat paljon energiaa. Tämä ei tarkoita, että ilma olisi kuumaa. Revontulet syntyvät noin 80-300 kilometrin korkeudessa, missä ilmakehä on erittäin harva ja lämpötila on noin 150-300 kelviniä. Revontulet siis loistavat ilman palamista. Yksittäiset elektronit virittävät atomeja ja nämä säteilevät valoa. Tuliko siihen tyhjentävä vastaus? En ollut ikinä ajatellutkaan että kuinka kuumia on revontulet. Tulipahan nyt sekin sitten selvitetty. Ai. Oi. Joo, kyllähän täältä valo loppuu. Joku tuikku mulla täällä oli. Jes, mä yritän lämmitellä tämän mun lämpöisen voileipäni tässä ja lähdetään sitten ajelemaan. Mahdollisesti jo kotia päin. Tai ehkä mä teen pienen lenkin, mutta mä luulen, että nämä höpöttelyt on aika kauttaaltaan niin kuin tällä erää tässä. Koska aurinko on laskenut, niin ei täällä riitä oikein valo nyt niin kuin kuvailla höpötyksiä. Mutta toki mä kerron teille sitten, että minkälainen lenkki tää nyt loppupeleissä oli ja kuinka paljon niitä kilometrejä tuli tähän iltaan poljettua. Kyllä mä sitä mietin tossa, että että semmoinen 5 tuntia mulla menisi, jos mä sen 50 kilometriä ajelen kaikkinensa näine kuvaushommineen ja taukoineen. Sit mä olisin niinku 9 huitteissa kotosalla, mikä olisi vielä ihan jees. Mutta se jää nähtäväksi, että miten toi poljin tossa lähtee sit pyörähtämään, kun mä oon saanut tän lämpärini tässä syötyä. Mutta siis lopetellaan tältä erää tää video tähän. Joten kiitos, että katoit. Toivottavasti viihdyit näitten höpötysten parissa. Ja jos kiinnostaa, niin laita toki Fillaripäiväkirjan kanavat seurantaan. Niin YouTube, Insta kuin Vasepuukki ja miksei se TikTokkikin. Kaikkeen tulee silloin tällöin kaikkea tehtyä. Se minkä mä oon unohtanut kokonaan. Palataan siis vielä niihin. Suunnitelmat, mitä videoita tulee tässä näin. Jonkin verran niin kuin poiketaan sinne retkipakuelämään ja sitten tuon erikoistukunkaan mä sain jo viime syksynä semmoisen ilmatäytteisen kanootin ja siihen moottorin. Niin jospa tässä kevään korvilla pääsis uittamaan sitä, vähän testaamaan, että kuinka se toimii. Ja samoin siihen sitten myös niin kuin akku, mikä on niin kuin vesieristetty. Niin vähän niin kuin niitä speksejä käydä läpi. Se on aika mainio vekoti. Ja kaikki varmaan muut videot nyt sitten tässä alkukevään aikana, niin liittyy, mitä tuleekin, niin liittyy sitten tuohon Islanti-hommaan. Että jonkinlainen semmoinen koeretki tulee tehtyä tässä, missä sitten käydään vähän juttuja läpi. Pitää opetella telttailemaankin tässä vielä kaiken lisäksi. Niin, että pääsis muutaman yön teltassa viettämään.
pääsiäisenä mahdollisesti muuten lähden yhden yön retkelle niin kuin ensimmäistä kertaa sitten. Katsotaan nyt minkälaiset ilmat sitten on, että minkälaisia reittejä pitkin pääsee ajamaan. No niin, nyt mä alan syömään. Tää näyttää sen verran herkulliselta. Hei hei! Hei, kuulkaas. Silleen siinä nyt kävi, että 50 kilsaa tuli poljettua. No ei ihan vielä, muutama kilometriä vajaa. Ja sehän tässä kotia onkin enää matkaa. Niin tulin sitten niinku suorinta tietä, joka oli sinänsä virhe tolle pikkupässireitille, niin ei kannata ihan vielä mennä sinne, paitsi jos tykkää haasteista. On aikamoinen kelirikko siellä. Välillä niin liukasta, ettei mennä nastoillakaan pysy pystyssä. Semmoset mukavat urat niin kuin siellä autorenkaissa, niin ei oikein ollut herkkua, meni niin hiljaa. Ja sit kun siitä päästiin, niin sit oli niin pehmeetä, että hyvä kun pääsee eteenpäin. Niin se muutaman kilometrin matka oli kyllä aika via dolorosa. No, treenin kannalta. Ja sit kun tosissaan pääsin tähän Karkkilan keskustan liepeille, niin eihän mulla ollut enää kuin se reipas 10 poljettavana, että saa sen 50 täyteen, niin eihän siinä montaa kertaa tarvinnut aatosta antaa sille, että eihän se oo kuin Pyhikse ympäri. Kanavaa enemmän seuranneet tietää, että se on mulle vähän toi Pyhiksen ympäri. Pyhäjärven kierros on semmonen määrä pitkilläkin lenkeillä, että se on semmonen 10 kilsaa kun sen kiertää. Niin eihän se ole enää kuin järven ympäri, niin sitä ollaan kohta sitten kotosalla. Ja näinhän siinä sitten kävi nyttenkin, että pyörähettiin siinä järven ympäri, niin saatiin sitten toi 50 täyteen. Yeah! Joo. Mutta hiivati hienoltahan tää taas tuntuu, kun niinku jaksaa polkea. Ei oo niinku mitään ongelmaa. Hieno iltaretki. Näitä lisää tähän kevääseen nyt. Semmosia lepposia pitkiä lenkkejä ja risukeitintä mukaan ja eväitä tekee mettää. Toivottavasti, joo, näitä pitää ottaa, koska sitten tää on niinku samalla urheilu, mutta samalla sitten todella hyvää irtiottoa tosta arjesta. Lepää sielu, kun sitä liekkiä pääsee vähän ihmettelemään. Eipäs mennäkään ihan tie yli vielä. Joo. Muutama juttu tossa vielä tuli mieleen. Muutaman tapahtumiin Canyonin ambassadorina osallistun. Milloin tänä keväänä ei ole ihan vielä varmistunut, mutta sitten Turussa siellä Canyonin pääkallopaikalla niin koeajo fiilistelypäivät, niin mä oon siellä pari päivää torppaamassa. Mennäisin lähteä vähän niin kuin retkimeiningillä, että jos jollain on joku hyvä riippumatto, telttaleiripaikka tiedossa, niin vinkatkaas. Lähden autolla toki meen Turkuseen, mutta otan siitä sitten fillari alle ja lähden yökseen jonnekin. Ja sitten tossa mahdollisesti Bike Expoon tie kutsuu, se on vielä vähän auki. Mut sitten elokuussa Nuuksvest, siellä Canyonin osastolla kanssa.
Grislin kanssa töröttämässä ja siellä sitten pääsee kuulemaan Islannin retkestä ihan niinku ensimmäistä kertaa. Islanti-retken kuvaamista tässä yrittänyt vähän pohtia, että jos kelaa sitä, että mä lähden tekemään viikonlopun retken, niin mulla saattaa äkkiä olla niinku 10 tuntia videomateriaalia siitä. Niin mun pitää jotenkin pitää yrittää vähän säännöstellä sitä kuvaamista ja tätä höpöttämistä, että siitä ei ihan hirvittävän eeppistä videokokonaisuutta muodostu. Sen mä tiedän jo lähtökohtaisesti, että useampi osa sieltä tulee niinku videomateriaalia, mutta niin, että en sitä 2 tuntiin saa puserrettua millään enkä haluakaan. Mutta niin, nähtäväksi jää. Pitää rajoittaa kuvaamista. Tai ainakin tätä höpöttämistä, koska tähän sitä videolla aikaa syö sitten. Oi. Näin sitä saavuttiin sitten Karkkilan keskustaan ja pitää pienlenkki vielä nähtävästi tehdäkin. No ei pitkään. Tästä on kilsa kotiin. Ja sitten on 49 mittarissa, niin mä teen siinä semmosen pienen lenkin ja otetaan vielä yksi ylämäki siihen urheilun kannalta kavuttavaksi. Mutta tällä erää kaikki tässä. Kiitos, että kattelit videon loppuun asti ja samat löpinät kuin aikaisemminkin. Niin pysyhän tarakalla jatkossakin ja sitä rataa. Pitäkää toisistanne huolta, rakastakaa lähimmäistänne ja muistakaa rakastaa myös itseänne. Koska sinä oot se tärkein. Sinä oot se tärkein ihminen itsellesi. Pitäkää huolta itsestänne. Ehkä se on niinku tämän retken parasta antia. En tiedä. No joo. Välillä pitää mennä vähän syvällisemmäksikin. Toivottavasti mä näistä höpinöistä ja jaarittelusta saan taas jonkinlaisen eheen kokonaisuuden nakutettua kasaan teille ihmeteltäväksi, mutta näihin kuvia näihin tunnelmiin seuraavaan kertaan. Se on moro.